Nyt on ollut ihan mahtavat säät, niin me haluttiin tulla vähän kurkkailemaan saaristoa ja päätettiin tulla tänne Porvoon Emäsalo-nimiseen aika isoon saareen. Täällä on tämmönen Varlaaksuddenin ulkoilualue ja me tultiin nyt kurkkaa tätä. Me ei ole ikinä käyty täällä. Tänne ajettiin tuommoista suht isoa tietä ja ylitettiin yksi iso silta ja sitten ajettiin vaan läpi tämän saaren tuommoista kurvikasta tietä ja melko ton tien loppuosasta kääntyy sitten tämmönen pysäköintialue, mihin mahtuu ihan kivasti parkkia ainakin nyt tänään. Ja tänne pääsee ilmeisesti myös bussilla ja sitten tästä parkkipaikalta lähtee polku tonne rantaan, niin lähdetään katsomaan. Tää on tämmönen 12 hehtaarin ulkoilualue täällä. Me ollaan nyt vähän kierrelty tätä paikkaa ympäri ja toi polku tuli tosta aika lyhyen matkaa tähän rantaan ja sitten tässä on merenranta ja aika paljon kalliota ja kivikkoa, mutta näyttää kyllä tosi kivalta. Tuossa matkalla oli huussi ja sitten polttopuu-vaaja ja sitten tuossa oli pari tulipaikkaa. Tuosta vähän aikaisemmin vissiin poikkeaa se polku tonne takana näkyvälle toiselle kalliolle, niin mä ajateltiin kohta varmaan käydä vielä siellä. Mutta tosi kaunis ja kiva kohde ja tätä on verrattu paljon siihen Porkkalanniemeen. Et jos et ole nähnyt sieltä meidän videota, niin voin pistää teille tuohon linkin alle. Mut tuntuu jo ihan kesältä. Se tuntuu niin hassulta, että se niin nopea vaihtui sitten siitä talvesta tämmöiseen kesäiseen säähän. Et en kyllä muista, että olisi koskaan ollut näin lämmintä tähän aikaan vielä. Ja sitten on kesän liittyen, niin meillä on vielä talvirenkaat tuossa autossa ja ne pitäisi saada vaihdettua. Nyt meillä jäi silloin talvella 2 semmoista kitkarengasta tai 4 vuoden ajan rengasta. Me vertailtiin ja sitten me päädyttiin lopulta tilaamaan Saksasta 2 kappaletta lisää samanlaista. Et niin pitäisi nyt hommaa vielä vanteet ja sitä asentaa siihen alle tai vaihtaa. Ja sitä auto pitäisi vielä pestä ja kaikkea semmoista pientä kevätpuuhaa. Ja muutenkin nyt kevääseen liittyen niin me ollaan hurahdettu katsoa Yle Areenasta semmoista suurta hirvivaellusta. Et se on niinku Ruotsin television SVT:n semmonen lähetys. Et ne on pistänyt Pohjois-Ruotsia semmoselle reitille, mistä hirvet on kulkenut tuhansia vuosia aina samaa aikaa. Sitä samaa reittiä, niin nyt kameroita pitkin sitä reittiä. Niin sit sieltä tulee niinku live-lähetys koko aika Yle Areenasta, mitä voi seurata. Olikohan se nyt 3 viikkoa? 3 viikkoa. Tai jotain, niin me nyt ollaan katsottu sitä. Aluksi oli silleen, että siellä ei tapahtunut hirveästi mitään ja porot vähän ui jossain joessa ja sit siellä näkyy hirveästi just kaikki eri lintuja ja muita, mutta nyt sit on alkanut näkyä hirviäkin jo enemmän.
Ja nyt siinä jännitetään sitä, kun niiden hirvien uida semmoisen aika leveän joen yli, niin nyt siellä jännitetään just parhaillaan sitä, että milloin ensimmäinen hirvi ui sen yli ja kuinka monta niitä siitä ui ja kuinka isossa ryppäässä. Niin me ollaan jääty ihan koukkuun siihen. Ja sitä on ollut niinku hauska seurata ja sitten yllättävää, että ne hirvet on aika semmoisia säikkyjä ja arkoja verrattuna esim. Poroihin. Ja se on aika hassun näköistä. Kun ei kuitenkaan hirveästi luonnosta pääse näkemään esim. Hirviä. Lapissa nyt näkee poroja, ollaan nähty muutaman kerran, mutta ja sitten Apiskossakin nähtiin. Et hirviä ei ole kertaakaan nähty luonnossa, muuta kuin autosta. Ja hetki sitten meillä meni tosiaan täällä täyteen 10 000 tilaajaa. Et teitä on jo tosi paljon siellä, että iso kiitos vielä siitä. Et se oli meille tärkeä ja iso juttu kyllä. Niin kiitos kun tykkäätte seurailla ja vaikka nyt ei olekaan tullut ihan joka sunnuntai videoita, niin kyllä nyt sit kevättä ja kesää kohti yritetään saada enemmän säännöllisesti ulos uusia videoita. Niin tosi iso kiitos vielä teille siitä, että olette ollut mukana ja jaksatte seurailla meidän seikkailuja. Toivottavasti jatkuisi vielä pitkään nämä lämpimät säät ja pääsis nauttimaan kesästä sen talvien jäljiltä. Et itse kyllä tykkää hirveästi kesästä. Mutta ikävästi se on luvannut just, että vapuuksi mukaan nyt menisi kylmemmälle, mutta toivotaan parasta, että ei menisi. Ja onko teillä jotain vappusuunnitelmia? Nyt me käveltiin vielä pientä polkua pitkin tähän Fågelboet kallio niemelle. Ja kannattaa kyllä poiketa myös tähän. Tässä oli ihan taas erilaiset maisemat. Tää on tosi tämmöinen sileä ja pitkä kallio. Nyt me lähdetään käppäilemään sitten takas kohti auto. Nyt meillä vihdoin saapui nämä renkaat perille, eli me siis tilattiin 2 tämmöistä samanlaista kuin mitkä meillä oli ne 4 vuoden ajan rengasta. Niin nyt päästään sitten vihdoin vaihtamaan nämä alle ja saadaan talvirenkaat pois. Ollaan kyllä odotettu tosi paljon. Niin nyt näihin 2 uuteen ja sitten niihin 2 lähes ajamattomaan tulee uudet vanteet ja sitten saadaan nämä alle. Niin alkaa sitten kunnolla kevät- ja kesäkausi.